Mä valokuvaan näitä nukkeja ja keräilen niitä ja vaihdan niille vaatteita ja perukkeja, kehoja ja silmiä ja ripsiä. Kaikkea mitä voi vaihtaa. Ja sit mä niinku kaverien kanssa kuvaan niitä välillä. Ja on ollut muutamassa miitissä, missä niinku tapaa näitä muita nukkeilijoita. Ja mä oon saanut tosi paljon kavereita niinku tän harrastuksen kautta. Mulla siis viime kesänä oli näyttely näistä nukeista. Mulla oli siellä muutamia kuvia, mitä mä olin ottanut itse tässä parin vuoden aikana. Ja mä jaan niitä kuvia Instagramiin, että mä otan niinku kameralla kuvia ja siirrän koneelle sitten puhelimella sitten Instagramiin. Niitä voi käytettynä ostaa sellaisella semihalvalla, että 50 molemmin puolin löytyy niinku nukkeja käytettynä. Ja no uutena ne maksaa sen suunnilleen ehkä 150, niinku jos Suomesta tilaa näitä vähän isompia pullippeja, niin ne on niinku Suomen kaupoissa 180kin saattaa ihan helposti olla Kilalassa. Ja sitten nämä pienet dalit, niin ne on sellainen satasen molemmin puolin suunnilleen. Tämä on siis mun ensimmäinen nukke. Sen malli on Dal Silane ja nimi on Marnie. Se on mun lempielokuvasta päähenkilön nimi. Ja näillä tulee tosiaan tästä standit mukana, niin mä pidän sitä aina tuossa seisomassa. Mutta siis näiltä voi niinku vaihtaa peruukin ja silmät, ripset, kehon. Mä en oo tälle nyt vaihtanut muita kuin ripset ja peruukin. Mut nää niinku stock-kehot, eli ne mitkä tulee niinku nuken mukana, nehän taipuu tosi niinku vähän, että saa niinku just polvilleen ja tälle, että useimmat vaihtaa sitten niille kehon aika äkkiä, mutta mä en oo nyt jaksanut tälle toiselle vaihtaa. Ja tää on tosiaan ensimmäinen nukke, minkä mä ostin. Maksoi 90 suunnilleen. Tilasin siis Amerikasta Pullipstylesta se. Ja joo. Tää on sitten mun uusin nukke. Tai joo, taitaa olla uusin. Mä oon nyt tälle vaihtanut tän peruukin. Ja ripset, silmät ja tämän kehon. Ja näitä pullipeiltä, jotka on vähän kalliimpia ja vähän isompia, niiltä voi laittaa silmät kiinni. Täällä on takana tällaiset napit, mistä niitä pystyy sitten painaa kiinni ja nostaa ylös. Sitten näiltä pystyy silmiä liikuttaa kans. Täällä on tosiaan vaihdettu tällainen opitsukeho, niin se taipuu vähän enemmän. Että se taipuu vähän niinku ihmiskeho. Toi on vähän tollanen niinku, se ei taipu niin paljon, niin tää taipuu käsistäkin. Suunnilleen saman verran kuin mitä ihmisillä taipuu. Ja sitten on helpompi laittaa niinku polville, että menee ihan alas asti. Et tosi monethan suosittelee tätä opitsukehoa, että niille voi vaihtaa myös Pureneemon tai Atsonen, että sellaisia eri kehoja. Mutta tämä opitsu nyt on sellainen niinku kaikista suosituin keho, mitä näille yleensä vaihdetaan.